This is Respawn.fi. Resident Evil 2 Remake räjäytti monen Resident Evil-fanin tajunnan. 1990-luvun suosikkipeli pamahti modernina versiona ja ylitti odotukset. Samaa odotellaan nyt Resident Evil 3-pelin remakeilta. Mutta jokin meni tällä kertaa perseelleen. Resident Evil 3 Remake on kokonaan uudelleen rakennettu versio vuoden 1990 PlayStation-pelistä. Uusi versiointi modernisoi seikkailun 2020-luvulle ja hyödyntää Resident Evil 2 Remakein moottoria, pohjaa ja objekteja sekä mekaanikoita. Ja kyllä, vanhoja osia on uudelleen käytetty. Resident Evil 3 jatkaa tarinaa suoraan siitä, mihin ykkönen ja kakkonen jäivät. Oikeastaan kolmonen jopa risteilee kakkosen kanssa samaan aikaan. Ensimmäisestä osasta tuttu Jill Valentine on edennyt kartanosta Raccoon Cityin ja valmistelee poistuvansa kaupungista ennen kuin korona... T-virus valtaa lisää uhreja ja saastuttaa koko paikan. Aikatauluihin tulee kuitenkin muutoksia, sillä Umbrellan kehittämä bioasemörkö Nemesis tuhoaa Jillin asunnon ja on aikeissa päästää neitosen päiviltä. Superpoliisiksi itsensä nimittävä Jill lyöttäytyy yhteen palkkasotilaiden kanssa, valmistelee vasta-aineen kehittelyä ja poistumista kontaminoituneesta kaupungista. Yhdysvaltain valtio on kuitenkin sitä mieltä, että zombeja kuhiseva metropoli pitää pyyhkiä kartalta ydinohjuksen avulla. Taisteluaikaa vastaan käynnistyy. Hey, easy lady, I got you. Who are you? What are you doing? Name's Carlos, and I'm saving you. Resident Evil 3 Remake on pelattavuudeltaan kuin Resident Evil 2 Remake. Pelin moottori ja mekaniikat ovat identtiset. Lisäksi tekstureja, materiaalia, objekteja ja pelillisiä ominaisuuksia on tuotu suoraan edellisestä osasta. Chilia ohjataan kolmannesta persoonasta, taktikoinnista vastaa liian pieni laukku, liian vähäiset ammukset ja satunnaiset vastaan tulevat putslet, pomot ja kuumotus. Graafisesti Reiska 3 remake on todella hieno. Miljööt puhuttelevat, Raccoon Cityn synkät kadut yksityiskohtineen ja kliiniset rakennukset veren tahrimina ovat inhorealistista katsottavaa. Hahmot ovat todella yksityiskohtaisia ja näyttäviä. Tulitehosteet vaikuttavat. Lisäksi pelin äänimaailma on mitä murehti. Kaikenlaiset rapinat ja purskahdukset saavat selkäpiin kutkuttelemaan. Tunnelman luomisessa on onnistuttu. Mutta mitä helvettiä, Capcom? Erikoisinta kolmosessa on sen puutteet. Resident Evil 3 Remake on pullollaan puutteita, joita emme osanneet odottaa. Aivan ensimmäiseksi on todettava, että zombeja on downgradattu huolella Resident Evil 2 Remakeistä. Ne eivät enää silpoudu kuten edellisessä osassa, eikä ragdoll-mallinnuskaan ole samaa. Lisäksi zombit katoavat, kun ne on teurastettu jopa PC:llä. Tämä on kuitenkin pientä. Pelistä puuttuu myös merkittäviä kohtauksia alkuperäisteokseen nähden. Raccoon Citystä on talsittavissa vain pienen pieni osa, missä luuraavat esimerkiksi puisto, hautausmaa ja massiivinen kellotorni kohtaus. Kaikki nämä olivat merkittäviä osia alkuperäisessä. Nyt niitä ei ole lainkaan. Sairaala sentään on mukana. Eikä siinä vielä kaikki. Myös putsleja puuttuu paljon. Remakeissa aivopähkinöitä on vain pari, kun alkuperäisessä niitä oli reilusti enemmän. Lisäksi myös muut, niin sanotut bonustilat, joita myös kakkosen remakeissa oli, puuttuvat tästä. Onko kaikki paukut laitettu Resident Evil Resistancen tuotantoon karsien perusosia kolmosesta? No kannattaako se ostaa? Resident Evil 3 Remake on noin puolikas peli. Se on 2/3 siitä, mitä alkuperäisteos on. Onhan se kaunis ja jännittävä, mutta sen läpäisee ensimmäisellä pelikerralla 5 tunnissa, eikä se jaksa antaa kuin maksimissaan kerran uudelleenpeluarvoa loppumattomilla ammuksilla varustetun singon ansaitsemiseksi. Enemmän putsleja, lisää kaupunkia ja enemmän nostalgiaa alkuperäisestä olisi kaivattu, mutta tätä nyt saatiin tällä rahalla.